On tosiaan nyt täällä Hämeenkankaalla. Piteli mennä Pohjanmaalle kattoon pari tupaa, mutta tuli vähän muttia matkaan. Navi meni hajalle ja en mä sinne ulkoa osaa. Ja nyt sain korjattua ton navi. Se vilkutti koko ajan tämä akku vähissä ja purin ton akun siitä kokonaan. Nyt se ei se lähtenyt käyntikään enää, vaikka oli akkua. Tuossa niin joudun ottaa ton akun irti. Ja en huomasi, minkä takia se ei lataa. Se on satana mennyt tuolta johto poikki. Vittu, mulla apikoita yhtään mitä vaan. Tehdään ryssän konsti kuoria tuota johtoa sen verran ja pyörittää se tuohon miinukseen kiinni. Tässä on tosiaan kans tämmönen yksi laavu, missä voisi olla yötä, mutta tässä ei ole puita. Mä ajattelin, että tietää Hämeenkankalta jonkun muun laavun kautta kodan, missä pystyy grillailemaan. Ja mulla on tossa tosiaan teltta. Teltassa mä oon yötä täällä näin. Ihan niinku summan mutikassa jotenkin muistin tänne tähän laavulle tulla ja en muista yhtään mitenkään mennään jättikoiralle. Onneksi minä saan navin ainakin pää, että sillä sitten osaa opastaa. Ja nyt tosiaan rupeen parata sähköjohtoa tuosta.